Mä tykkään tosi paljon KV-kevätpäivistä. Siellä tapaa aina uusia kollegoita ja oppii uusia asioita. Olen erittäin iloinen voidessani toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi seuraaville korkeakoulujen kansainvälisyyspäiville Sentrian juuri peruskorjatuille pääkampukselle Kokkolaan. Näissä täällä nostirikin selikusirikas aukaan osoitukin ja tjöinjälävisitseko. Das neue renovierte Gebäude der Zentria lädt ein, um gemütlich zu lernen, aber auch um sich mit Freunden zu treffen oder auch mal in der Cafeteria einen netten Kaffee zu genießen. Kama Kenya, hapa Kokkola, hakuna matata. Kokkola mindentől távol van, de legalább van tengerpartja. Zentrian kampus on tiivis, täällä on helppo kohdata vanhoja kollegoita ja tavata uusia. Zapraszamy do Kokkola, do Zentria, Wyższej Szkoły Zawodowej o prawdziwie międzynarodowym profilu, gdzie wielu z nas, obcokrajowców, znalazło swój drugi dom. Serdecznie zapraszamy do Zentria Kokkola. Tervetuloa. Ongietorri Kokkolara, eta ongietorri Zentriala. Vordagari Kokkola. Ekan nyt valnamme, että veteran söis. Nähdään ensi keväänä.